What about Thompson in there? He's going through his mind right now, first DI. A few months before, Thompson was sitting at home, a very unknown, unproven pub player. Olihan se silleen, että se oli niinku joka ensimmäinen iso, iso turnaus, niin oli enempi, enempi suorituspaineita ehkä vähän ja se oli ehkä semmoinen vähän niinku uutta. Se niinku, niinku uuteen maailmaan olisi hypännyt, niin ja silleen aika paljon erilainen oli se ensimmäinen teitti. Mutta ei mitään, voitto tuli kateen, niin life has changed. My name is Topias. We are in Finland, in Oulu right now. There's approximately 200,000 people. I don't necessarily love winter, but it's always like change is always nice. Like it's beautiful outside and sometimes it's nice to go outside when it's really cold. Hallo, huomenta. Niin me ollaan kohta siinä, ollaan tulossa nyt. Going back to my parents' house, we always, it's like going back home, it's like nostalgic, your childhood was there, like all the great memories. Sometimes it really like hits me like how much life has changed in like past couple of years. No niin. Moi. Huomenta, huomenta. Oot kottiutunut niinkään. Mm. Onko tuota noin niin? Onko? Mitä suunnitelmia sen kummempia? Joo. Mä oon kuinka mukavaa tuo hiihtäminen. You always miss your family, like even like you might be away for 1 month and stuff, and then you always wanna, you know, visit home, see the kids. Yeah, it's like a great joy to me, like seeing my brother's kids and just playing with them. Like, I want to have kids, and it's like, I'm like, damn, I want that. Sitten se innostui tuohonko. Velipojat halusi sen tuonne pelliin mukaan ja ne hoksasi pian, että sehän on. Alkoi sitten päähittämään niitä isoveliä siinä pelissä. Sitten, eli se osaa lukea sitä peliä jotenkin tuota noin niin eri lailla kuin muut. Ja tekee jotain semmoisia temppuja, että mitä muut ei niin oikeastaan hoksaa. Niin, ei siinä varmaan ole sillä tavalla muuta kuin se, että niin kuin vanhempien mielestä ainakin itsestä tuntuu, että Alli voi jatkaa, mutta tuntuu, että se on semmoinen myös kohtuukuulijainen poika. Niin kuin se elämän tyyli oikeastaan samanlaista kuin ennenkin. Että hyvin semmoinen vaatimaton. Topias tietenkin niin joutuu nyt pohtimaan niitä, että mitä sitten tämän jälkeen, että ei se. Ja onhan sitä pohittu jo paljon aikaisemminkin, että tämä pelaaminen, se niin sanottu työnteko, vaan sitten pitää miettiä jotain muuta. You know, I always look up to the pros. I was really like curious why do they do things they do. Team OG, they were like the really, really big team. I was a big fan of them for a long time. Before the TI qualifiers happened, their former captain and another player, he left the team, so they needed two new players. Like
really fast. It's a bitter pill to swallow for OG, for their fans, four-time major champions, but it's just something about TI that OG just can't seem to get it together. I was streaming back then. I had like no hopes for anything for the rest of the season. Then I got a DM from Jesse. He was just like asking like, yo, like, we are short on two players and we're kind of interested on you. If we decide to go for you, are you like down for it? I had nothing to lose and everything to gain. The largest esport prize pool in history. By the majority of pundits. What do we think about OG making it this far? They weren't even the same team a couple months ago. OG have been such a miracle, man. Even when they're behind. After the first TI, they were still saying, like, it's a fluke, like, you just got lucky. It was like my first big tournament, and I won it. After the second one, people started like, oh, maybe they're pretty good. There we have it, OG. My approach is a bit different from other mid players. I play more like sacrificing role. And now, looking to fly, Thompson finds the double kill. More like disruptive. Disruptive plays, like you go in there and fuck with him. You don't let him do the things he wants to do. I always try to think outside the box. I always like look for more unconventional game plan. It gives me an edge. After TI9, I was like really demotivated. I was really unsure if I want to continue, but time moved on a little bit. Like, I started missing Dota. Somebody always like gives me a lot of motivation to keep going. We spent a lot of time together. He has taught me a lot about, like, you know, how to be mentality-wise, how to react in these kind of situations. No, siinä sitten tehtiin semmoset järjestelyt, että Topias muutti minun luo ja sillä ei ollut silloin itsellä rahaa. Oli sitten vielä iskä ja äiti tietenkin oli aika huolissaan siitä, että en koskaan johtamaan mihinkään ja meneekö siinä vaan ihan käytännössä niin kuin elämä hukkaan tai ihan höpöksi tai näin. Ja no se on oikeastaan mikä Topeksessa pistää silmää. Ja sitten se ei pelaa vaan niinku justiinsa sitä omaa peliä, vaan vähän niinku näkee sitä kokonaisuutta paremmin. Itsekin todella ylpeä siitä, että miten Topias on tuolla pärjännyt. No, miltä se on tuntunut lomailla tässä muutama kuukausi? Hyvältä. Tuohon irrottautuu proosteja. Miettiä tulevaisuutta. Onko miettinyt, että mitä meinaat nyt sitten tulevaisuudessa tehdä? No, vähän silleen rennommin ja vähän katselet. Mutta kuitenkin vielä pääasiassa, että Dora. Ihan huipulla. Tähätän vielä kuitenkin, että tuon tuolla niin, ensi vuoden teissä. Tähän sinne kolmas sormus ja rakennus hakemassa. Kaksi tuli niin helposti, niin se kolmas ehdys.